tuota, senkin saa aika halvalla. Että tää tuli varmaan hintoihinsa, mitä mä suurin piirtein lasken, niin sen verran sen 10 vuoden aikaa, että olis kerran käynyt kahvilla, kahvikupin joka päivä juomassa. Kaikki on suhteellista. Niin. Että 7, 8. Mitähän sen olisi voinut tulla? 8 000. Sitten 3 vuotta oli taukoa, en tehnyt mitään tälle, kun te laitettiin rantasaunat ja piti vähän lapsiin joskin olla. Mitenkä vaimo suhtautui? Ei se oikeastaan hirveesti onnarissu siinä. Tääkin on kato, se oli aina tallissa tunti tai kaksi. Mm. Et en mä niinku ollut siellä niinku yötä. Ja se, sit jos ei kiinnostanut, se oli sit mahtu olemaan siellä. Ja tuota, niin, ehkä se oli sitten siinä semmoista omaakin aikaa